se on Lars Tuuppi tässä taas ja nyt on tässä Iin paikkeilla menossa täällä reissun päällä, niin kahtoo, kun mä oon aktiivisesti seurannut sieltä Karavan alusta lähtien tätä CRG, Karakea, tätä Oulun Amerikan autokanavaa, niin he käy aina sitten perjantaina, niin kun on Oulu Cruisingkin, niin tässä J&S Burgerilla syömässä, niin mä ajattelin, kun mä olin tässä sopivasti meneillään tässä kohtilla, että käydäänpäs tuo testaamassa, että olisiko siellä Juuson ja Jartsan burgereita myynnissä, niin täytyypä käydä kokkeilemaan. Tässähän sitä ollaan ja tuossa olisi tosiaan tuo Jartsa ja Juuson tämmönen Oulu Cruising burgeri, mutta mä jotenkin kallistuin itse tuohon pekoni hommaan kuitenkin, että lähdetään sitä testaamaan. Onko teillä onko paljon tullut sen kanavan kautta teille tähän asiakkaita, että ootteko me tein? Siis on koko ajan pitkin tosiaan, niin kun porukka kun on käynyt syömässä, niin kyllä ne toista vissiin tulee uudestaankin sitten. Joo. Ja kun meillä on niin kattava tuo burgerilista, niin siinä on kuule jokaiselle jotakin. Joo. Se tuli mieleen, että silloin kun ne ensimmäisen kerran tavallaan tänne tuli se hirveä lauma niillä autoillansa tähän, niin tuliko siinä semmoinen fiilis, että saako tehtyä kaikki ne tavallaan? Joo, siis meillä tulee nopeaa keittiöstä ruokaa, että joo. Se oli hetkessä kaikilla ruoka esiin. Niin, kyllä. Joo, kun me on smässätään noin pihivit, niin joo. Se on nopeuttaa sitä. Niin, kyllä. Alright. No ei mitään, mä otan tuo rotukarjan nautapekoni pippuri. Eikö se oli, joo, se justiinsa burgeri ilman tomaattia ja lähdetään sitä maistelemaan tuonne. Totapas tuosta, ennen kuin lähdetään syöntihommaa tekemään, niin siinä aika komean näköinen hopea siivi. Ja onko tuo joku datsuni, niin vaan minkä grilli tuo oikein tuolla sitten on? D siinä on, mutta se voi olla, että mä nolaan itteni, kun mä sanon tuota datsunin, niin osaako se voi olla tosiaan joku aivan muu. Mutta siinä on tosiaan kahta eri dippiä, nyt on jalapeenoja ja valkosipulia ja on hyvän kokoiset on nämä perunat. Ja hampurialainen näyttää siinä, se on tuollaisella mässätylä pihvillä, vai miten sitä sanotaankaan. No niin, lähdetäänpä testaamaan. Joo, nopeaa tuli tämä ateria, tuossa oli mukava rupatella vähän tästä grillin touhusta, samalla kun oottelin tuossa. Niin majoneet sanoivat, että ne on täällä itse tekevät. Valkosipulissa kyllä maistuu valkosipuli hyvin. Toinen on jalapeno. Tuossa oli joku tämän viikon, tämä videohan varmaan nyt tulee sitten perjantaina. Miten tämä nyt tulee torstaina perjantaina pihalla, niin joku jalapeno. Tämmönen Halloween burgeri oli tuossa systeemissä tämän viikon perjantaina homma. Kyllähän ne CRG-pojat aina tai miehet kehuvat kilpaa näitä hampurilaisia. Niin. Niin kuin varmaan pienestä hymynkarreesta se voi nähdä, niin. Ei siinä. Ei sinä kehut ole kyllä mennyt hukkaan. Joo, ei mässy kyllä pidempään tässä videolla, mutta täytyy kyllä sanoa, että äärimmäisen miellyttävää kokemus tähän aikaan päivällä. Tää on vissiin vasta avattu, niin kello on 2 maita, niin täällä on todella viihtyisä tämä niin kuin
miljöö, missä voitiin syyä. Ja justiin heille sanoinkin, että saanko kuvata tuossa, niin ei pistänyt pahakseen millään tavalla. Että tottuneet siihen, että kuvataan. Ai. No on hyviä kyllä nuo majoneesit. Kato, missä jännissä oikein niin kuin näkyy tuommoista niin kuin tuoretta valkosipulia ja muuta. Tuohan noissa on aina huono, kun käy tuommoisessa burgeripaikassa syömässä, niin nyt kun pepsitölökin join tuossa siihen päälle ateriaan kuuluu se juoma ja ne ranskan perunat ja muuta, niin ihan heti ei tästä tarvii kyllä lenkille lähteä, että siitä tullaan aina vähäksi aikaa niin turpeaa olo, että ja tossakin niin tosiaan nuo ranskan perunat ja nuo, niin ne siis jotenkin tosi täyttävä systeemi tuli tossa ja nyt kun en ole tuolla sisällä, niin ei tarvii niinku turhan päätekään kehua, että kyllä se Coyote and Drought Runnersin kanava niin on ihan asiasta niin tuota mainostanneet tätä ja mun mielestä on tosi kiva, että tämmöselle ja niin kuin tämäkin burgeripaikka tässä niin on saanut semmoista pöhinää ja huomioon. Ajattelis, mulla olisi tommonen itellä tommonen burgeripaikka ja sitten yhtäkkiä tulisi sillä, että rävähtäisi tuohon joku 30 jenkkirautallista porukkaa syömään, niin olisi aika niin kuin hyvä fiilis. Mutta tottahan se pitää olla se sapuska sen tasosta, että sinne tulee uudestaan ja uudestaan se porukka, niin huonoa ei voi kerta kaikkiaan myyä. Eihän tämmösiä voi mitenkään niinku verrata tommosiin niinku normi mihinkään ketjuravintoloihin, että se on niin semmoista ainutlaatuista käsityötä tavallaan, kun se tehdään tuolla sille asiakkaalle, että no, ei kehuta se enempää, mutta suosittelen, että kannattaa käydä, jos satutte näillä kulmilla päin tästä olemaan, niin täällä tuota niin J&S Burgerilla. Noniin. Siellä ne kahtoo varmaan sisällä työntekijät ja omistajat, että se äijä ei lähde kirveelläkään tuosta pihasta, höpöttää vieläkin näkyy suu käyvä. Rupee olemaan vähän semmoista talven, alkavan talven tuntua. -2,5 astetta pakkasta ja oli tähän pysähyttävä tähän baanalle vähän kahtelemaan. Tuolla on poroaitaa tuolla vieruksilla ja tää on ranualla tämmönen ihan älytön baana tässä. Tässä on hyvä kokeilla, että paljon vehkeet kulkee. Tää on varmaan joku tämmönen varalaskukenttä tai joku muu vastaava, en tiedä. Mutta tosi pitkään kestää ennen kuin auto aina tulee tuolta. En mä nyt tässä ole ollutkaan kuin ihan vähän aikaa, mutta pysähdyin tähän vähän kahtelemaan ihmettelemään. Mukava jotenkin tämmönen, tiedättekö, kun on niin kun näkee tämän vuodenaikojen muutoksen. Kun rupee tää talvi tulemaan ja näin, niin tässä on jotain sellaista rauhoittavaa. Se varmaan luuli tuo, että tässä on poliisi. Mutta enääpä mikään poliisi on. Kato siinä, niitä on niitä poroja nyt. Viimeksi kun mä kävin siellä Lapin suunnalla, niin, tai siellä Kemijärvellä, niin en nähnyt poron poroa. Mutta nyt näkyy. Joo, onpas kivoja. Aattelkaapas, että niitä tässäkin Rovaniemelle vielä 60 kilometriä, niin tälleen näkyy poroja. Tuo rapsuttelee tulla itseäs. On kyllä kivoja. Sitä ei tavallaan, kun ei itse tämmösiä poroja näe tuolla omilla asuinseutuillaan, niin. Nyt tulee auto ja mun pitää ajaa vähän tuohon. Vähän tähän reunemmalle, että ne nuo pääsevät tuosta menemään.
Niin sitä, no jotakin hassun näköisiä nuo, että niin kuin vapaana tossa saavat tuleeksiä. Vapaana saa tulleen nuo porot tuossa kuleeksiä ihan menemään vaan päivää päivää. Ja eivät virkkoon mitään. Ei niin mitään. Onpas kivaa kerta kaikki. Mä en tiedä miten, mikä siinä on, mutta tuo on niin hassun näköistä. Ne syövät tuossa tota jäkälää ja maakin ruppee pikkuhiljaa jo jäätymään. Toi on kyllä jännä, että miten nuo porot on tavallaan niinku tuommoisia luonnossa eläviä eläimiä, mitkä ei niinku vierasta ihmistä oikeastaan millään tavalla. Että normaalisti jos on joku hirvi taikka tommonen, niin sehän säikähtää ihmistä ja menee niinku pakoon. Mutta onko nuo porot sitten sillä, että kun on tottunut jotenkin tavallaan olemaan ihmisten kanssa ja ihmiset niitä tavallaan niin kuin aina merkitsee ja kokoaa ne laumat ja muut, niin ne on niin kuin tottunut ihmiseen, että ne ei lähe karkuun. Mä pääsin vähän matkaa siitä äskeiseltä poropaikalta eteenpäin, niin kun on vähän tämmöstä niin kuin hämärää jo täällä, niin yhden äkkiä vaan huomasin, että ei vitsi, tuossa on lisää poroja tuossa oikealla puolella. Ja tuo lauma, mikä äsken tuossa videolla näkyi, niin se meni tien yli. Elikkä kyllä aika tarkkana saa olla. Tässä on 80 rajoitus, niin ei paljon kovempaa viitti ajaa tälleen vähän niin kuin hämärässä olosuhteessa. Koska ne on jotenkin niin rauhaksellaan siinä tien sivussa, että ne havaitsee vasta aika läheltä. Ja sitten jos ne saattaakin tulla tuohon tielle, niin siinä on porokolari sitten. Että semmoista hommaa. Joo. No, tämmönen tarina poroista tällä kertaa. Eikä sitä aina niin ihmeellisiä tarinoita tarvii ollakaan, että välillä vaan jotain tämmöistä yksinkertaista meininkiä. Mä oon tosiaan nyt tuonne Rovaniemelle menossa, kohta on siellä perillä, mutta en varmaankaan mitään erikoisia nyt kuvaa. Vähän viimeksi luon kuvailin täältä, jos ei sitten tuu mitään tähän semmoista highlight-pätkää satu tulemaan, mutta eiköhän tähän vielä jotain kameralle tule, kun on virtaa ja akussa tai kortilla tilaa. Täällä näkyy vähän jo ensi lunta. Mä en tiedä, että onko tää tämmöstä niinku vähän niinku jääkuuraa vai onko tää lunta. Vaikea on sanoa. Kyllähän täällä on jo kertaalleen satanut lunta, mutta tää voi olla, että tää on lähinnä tämmöstä kuuraa. Mutta mulle se on ensilumi. Hei, nyt sitä ensilunta tulee täällä Rovaniemellä. Kello on vähän jotain 10:30 aikaa illalla, niin kattokaa työ. Tai on täällä vissiin jo satanut, mutta minulle ensilunta, että tänä vuonna, että ihan mukavaa. Ja kerta kaikkiaan, ei voi muuta sanoa, hei. Kattokaa nyt. Tää on jotakin aika kivan näköistä. Puhtaan valkeat lakana. Semmonen sarja oli joskus aikoinaan, tuli televisiosta, jos muistatte. Se oli hyvä sarja. Sitten oli semmonen kuin Ruusun aika. Sekin oli hyvä. Ihan viimeisen päälle. Katsotaanpas löydetäänkö me tuonne hissiin tästä. Mulla kävi semmonen aksidentti tuossa aikaisemmin, kun mä tulin tuolta lenkiltä, niin. Siitä pitää laittaa tuonne. Mä laitoin tolleen kolmosen tohon päälle. Ja
Sitten siinä kävi semmoinen juttu, että joku tuli kakkosesta kyytiin tänne hissin kyytille ja tuota, kerta kaikkiaan niin tilanne oli se, että täältä mennään, ollaan hiljaa, ettei ihmiset häirinny, niin kato, nämä kerrokset on kaikki tämmöisiä ihan samanlaisia on nämä kerrokset. Mä muuten aina ostan Lidlistä vettä tänne hotelleihin mukaan. Mä en tiedä, mulla on jotenkin niin jäänyt kahtoo videoa, en tiedä kahtooko, mutta silloin kun aikoinaan asuit siellä Puhuhuhdassa, niin siellä kun tuli joskus sitten nuorempina vuosina raikulielämää, tuli käytyä siellä sinun luona joskus ottamassa vähän näkäräisiä, niin aamulla sitten kun kauhea vesijano oli niin päällä, niin sitten kun otti sitä hanasta sitä vettä, niin se maistui niin kloorille, että sitä oli oikein tosi vaikea niin kuin juua. Sitten tuli oikeastaan enemmän huono olo, mutta sitten kun oli kurkku tosi kuiva, niin pakko oli juua vettä älyttömästi. Niin... Nämä on pitkiä videoita, nämä reissuvideot aina. Tulee kaikenlaista sepostusta. Niin Mutta siellä jotkut ihmiset tykkää näitä kahtoa, niin ei siinä mitään, tehdään kontenttia. Tämmöisellekin kontentille on kuitenkin kahtojansa. Mm. Sehän Arnold Schwarzeneggerskin pysäyttänyt tuohon. Eikö se olikin Reeseni näköjään? Oli ihan Robert Niron näköinen ukko tuo bussikuljettaja. Just niin tässä aamupalalta kuljeksin tuonne kämpille takaisin. Niin täytyy kyllä sanoa, että japanilaisia oli aika paljon tuolla turisteja. Ja sitten mulle kävi semmonen juttu, kun mä menin aamutella äskettään, niin hissillä alaspäin. Viimeksi menin ylöspäin, mutta nyt menin alaspäin, niin saksalaisia puski siihen pieneen hissiin 4 minun lisäksi semmosia vanhempia ihmisiä. Ja siinä oli kyllä aika ahas tunnelma, kun ne vaan änki sinne ja mä olin viimeisenä siinä peilin vieressä, niin mä sanoin niille, että terve, kyllä tänne mahtuu, että tulukaa vaan, niin mä luulin, että ne on suomalaisia, mutta sitten kun ne rupesi sitä saksaa puhumaan mulle, niin mä olin vähän ihmeessä, mä en oikein tiedä, että mihin suuntaan olisin, sitä en mä päässyt mihinkään. Mutta tämmöstä aamutoiminnetta täällä, että ihan mukavaa, kun tulee tämmöisiä rikostilanteita, niin sitten aina vähän niinku piristää päivää mukavasti. Juu. Mä käsikirjoitin katsoa sillä tavalla, kun se oli se bussikuski siinä siinä pihalla, että mä olisin mennyt sille sitten niinku sanomaan, mutta eihän mä totta kai kehannut näin suomalaisena, kun olen niin ujo ja kainusteleva tyyppi, niin ajattelin, että olisin mennyt siihen tämän puhelimen kanssa ja sitten sanonut, esitellyt hänelle totta kai, että hello, my YouTube channel name is Lars Tuub, you are Robert Niro, unbelievable. Kaunis auringon lasku on tuolla, mutta katsokaapas minkälaista tietä mä täällä ajelen menemään. Toi on jännä homma, että mä pysähdyin tuohon yhden huoltoaseman pihaan Rovaniemeltä Kemiinpäin oli ajamassa ja sit mä lähdin sitten huoltoaseman pihasta jatkaa matkaa, niin se näytti, että käänny vasemmalle ja semmonen asfaltitie oli siinä, niin mä ajattelin, että tuo oikaisee sitten. Elikkä, mutta tää ei oo ensimmäinen kerta, kun mä oon tehnyt tämän munauksen, että mä oon lähtenyt ajamaan niin sanotusti sitä lyhyempää reittiä. En mä joka kerta tälleen tee, mutta jotenkin nyt lähin ja taas kävi näin huono tuuri. Elikkä tää on tämmöstä hiekkatietä nyt sitten. 30 kilometriä on, niin kääntyy oikealle Ranuan tielle. Elikkä sille tielle,
missä mä kuvasin sitä isoa varalaskupaikkaa. Mutta tää on niin pehmeää, jotain savikkoa kuitenkin tää tie, että välillä niin kun lähtee vetelemään ihan ohjauskin tuonne tien pientareille päin. Parempi kuin pysyy tässä aika lailla keskellä vaan. Toki mutkissa vähän pitää mennä tonne noin. Että ei ehkä kannata aina poiketa siltä valtatieltä siihen, mihin tuo navigaattori ja se oli jännä homma, että mä en koskenutkaan tuohon puhelimeeseen. Niin se se itse yhtäkkiä muutti tuon reitin tommoseksi. No ei se mitään. Mä oon monesti myös huomannut, että kaikkein jotenkin semmoset niin kun ekstriimihommat täältä löytyy täältä sivuvujilta, että se tavallaan on antoisampaa. Mä ajattelin, että mä ajan tuosta Kemiin kautta tuonne Ouluun, kun mä oon sinne menossa, mutta nyt mennään sitten Ouluun täältä Ranuan kautta. Että no, ei tässä hättää, ei tässä hättää. Mennyt ihan mukavasti tässä matka kuunnellut äänikirjaa Vartti Eastbergin kirjaa, sitä verikostokirjaa, mikä tuli tuonne Storytellinkin kuunneltavaksi. Oi. Niitä on ihan mukava aina kuunnella noita äänikirjoja, kun ajelee täällä menemään. Jep. Mä ajattelin, että mä päättelen tämän videon tähän nytten. Tässä ei juurikaan mitään erikoista sisältöä ollut, mutta eihän näissä videossa yleensäkään ole. Nyt mä oon täällä keskellä tämmöstä erämaata ja mä luulen, että täällä voisi olla vaikka susia. Että ei viiti kovin kauaksi tuosta autosta lähteä. Tuolla kasvaa tuommoista käppyrämäntyä tuolla takana. Mutta on tosi semmonen niin kun olo on semmonen, että tässä on niinku iteksiä, mut hei, kattokaa mikä näköinen tuo auto on. Se on jokseenkin kurassa, jos voi sanoa. Että tää päällystetie alkoi tuossa ihan joku pari 3 kilometriä sitten. Siinä oli semmonen 15 kilsaa ihan täyttä kuravellitietä, että välillä joutui 40 ajamaan, kun se lähti niinku tiettäkö kirjoittelemaan ja siinä ei pystynyt, kun se on vähän kalteva se tie, niin sä olis vietättänyt sinne ojan pohjalle. Mutta on. Hienoa kuitenkin. Kaikki kokemukset on niinku, sitä on niinku rikkaampi. Mulla on tuolla autossa niin loimulohi rieska, mitä sai eilen lenkin yhteydessä K-Marketilta, kävin hakemassa siinä, niin plussakortilla 2,350 ja sitten on puolikas paketti nakkeja. Mä syön ne tossa ja jatkan matkaa. Hei, kaikkea hyvää kaikille sinne ja oikein hyvää viikonloppua Lars Tupin kanavilta. Tuossa tulee yksi semmonen talo tuossa vasemmalla puolella, niin kattokaa miten hienot jouluvalot siinä on. Ihan todella upeet siis. Et vaikka noita oli paljon, mutta kun ne on tommoset himmeet, ettei ne oo semmoset älyn kirkkaat, niin ne oli jotenkin tosi hienot. Minun mielestä ainakin. En tiedä. Kommentoikaa. Thank you.
ihan pakko kahtoa, että puskurista, kun se oli niin hyvin mukavan kuranen sen meikäläisen rytöreissun jälkeen, että tota niin sieltä hiekkatieltä, että onko ottanut osumaa, mutta ei ollut jälkeen jäänyt. Että, mutta täytyy sanoa, että aika urhoollisen likeille on vetänyt, että tuossa on potentiaalia olisi ollut siihen asiaan, että pienimuotoinen peräänajo töpsähys olisi käynyt ikään kuin onko se nyt Mikko vai Kimmo Partasen setterikki kanavalla oli käynyt tuommoinen pieni accidenttikolari, niin että joku oli terveyskeskuksen pihalla ajanut setterikin puskurin riekaleeksi, niin kyllä mä sanon, että kyllä se tuommoisen vanha autokassa, niin se kyllä harmittaa, jos tuommoisia tulee, koska niihin on niin hankala saa osia. Näihin kyllä saa varmastikin ja menee vakuutusyhtiön piikkiin, mutta ei mitään. Läheltä piti, hommistahan ei pidetä, niin kuin sanotaan. Näin. Nätti viileä keli on kyllä. No, josko mä nyt lopettelisin tämän videokuvaamisen tämän jakson osalta tähän. Mä lähden tästä ajelemaan kotiin päin. Kello on jotain 3 maita. Hyvä.